Maailma on sun. Teho sekotin. Biisintekijät Matti Mikkola ja Otto Grundström. Biisi menee 4/4 tahtilajissa ja e-mollissa. Semmoisessa mukavan kulkevassa tempossa. Kaotaan ensin intron soinnut. No on silleen, että soitetaan tahti e-mollia. Toinen tahti, jossa on 2/4 e-mollia ja 2/4 d-duuria. Ja kaotaan nyt noilla soinnulla saman tien tämän biisin komppimeininki. Se on aika semmoinen selkeä. Ja ökka kolnel. Se oli intro. Ja tuolla kompilla jatketaan sitten etiäpäin. Tässä kappaleessa muita osia on säkeistö ja kertosäe hyvin pitkälti. Ja säkeistö alkaa sille, että ensin on tämmöinen 4 tahdin palikka, jossa on ensimmäinen sointu on e-molli. Toinen sointu on D-duuri, kolmas sointu on A-molli, neljäs sointu on C-duuri. Tämä 4 tähden palikka toistuu ihan samanlaisena. Ja sitten kun se on soitettu, eli on 8 tahtia mennyt säkeistöön, niin sitten lähtee tällainen toinen 4 tähden palikka, jossa ekassa tahdissa on ensin 2/4 C-duuria, sitten on 2/4 E-mollia, jossa on B-ääni bassossa. Sen, jos se tehtiin kaivaa, niin hyvä. Ei ole pakko. Tavallinenkin e-molli kelpaa. Sitten on tämän palikan toka tahti, yksi kokonainen tahti a-mollia. Sitten yksi tahti, missä on ensin 2/4 c-duuria. Sitten 2/4 g-duuria. Ja sitten kokonainen tahti d-duuria. Tämä 4 tahdin palikka toistuu ihan samanlaisena. Sillä erotuksella, että kun tullaan siihen viimeiseen tahtiin, eli D-duuritahtiin, niin ei soitakaan D-tä, vaan soitetaan B7, sitä yksi tahti, jotta siitä ampastaan kertosäkeeseen. Kertosäkeessä on myös tämmöisiä 4 tahdin palikoita. Ja ensimmäisessä palikassa lähdetään E-mollista, sitä tulee 3/4. Ja siihen tahdin vikalle 4/4 tulee D-duuri. Ja jos siihen ehtii soittaa vielä fissan bassoon, niin se on plussaa. Kertosäkeen toka tahti niin on sellainen, että siinä on ensin 2 iskua G-tä ja sitten 2 iskua D-tä. Sen jälkeen kokonainen tahti A-mollia ja sitten tämmöinen tahti, jossa on puoliksi ensin C-tä ja sitten D-tä. Tämä palikka toistuu ihan samanlaisena, eli E-molli. D kautta fissasta mennään G-duuriin, D-duuriin, A-mollia, C-duuri, D-duuri. Ja sitten ollaan kohdassa kaunis ja siihen tulee 2 tahtia C-duuria. Ja sen seuraavan kaunis sanan kohdalle tulee 2 tahtia D-duuria. Kaunis ja maailma on, tullaan E-mollille. Tulee tämmönen 4 tahdin instruvälike, jonka soinut on ihan samat kuin ne kertosäkeen 4 ensimmäistä sointua. Siinä meni ensimmäinen säkeistö ja ensimmäinen kertsi. Tämän jälkeen tulee toka säkeistö, joka on soinnultaan ihan sama kuin eka säkeistö. Sitten tulee toka kertsi. Tokan kertsin jälkeen levyllä on semmoinen hieman jatsahtava viulusoolo. Mä ehdotan, että tässä truba-versiossa hypätään siitä yli. Mennään suoraan 3. säkeistöön, jossa levyllä bändissä vähän soittimet vähenee. Sitä voisi tässä komppimielessä tehdä niin, että kun soinut on ihan samat kuin näissä muissa säkeistöissä, niin soittaa vaan aina tahdin ykköselle pitkänä tämän soinun tälleen. Ja niin poispäin. Eli tuossa ollaan kohdassa, joskus tuntuu, että ajan pyörteet kiskoo meidät mukanaan. Tämän 3. säkeistön lopussa on semmoinen pieni jippo, että kun päästään siihen B7, niin sitä ei soitakaan 1 tahtia, vaan sitä soitetaan 2 tahtia. Että saadaan pedattua se viimeinen, eli 3. kertosäe sieltä. 3. kertsi menee ihan samalla kuin edellisetkin, paitsi, että kun on laulettu ne 2 tahtia C-tä, kaunis, 2 tahtia D-tä, kaunis, otetaan samat uudestaan. Olet kaunis, C-duuria, niin, kaunis, D-duuria, ja maailma on E-mollin loppu, sun. Siitä vaan harjoittelemaan.